iltaa ja Jumalan rauhaa. Tuo laulu sai sisimpäni vähän noin niin kuin liikutukseen, kun muistan, että vuonna 1973 tyttäreni Eila ja Raija tulivat ja sanoivat minulle, että Jumala antoi heille laulun. Ja he antoivat tähän sanat sekä sävelen. Sitä laulettiin sitten väkevästi noissa nuorisoilloissa, joissa kymmenittäin nuoria jättäytyi Jeesukselle. Ja kun tänä iltana olen tässä mukana ollut tässä kokouksessa, niin olen kokenut sisimmässäni niin voimakkaasti sen, että Pyhä Henki erikoisesti vaikuttaa tässä tilaisuudessa. Ja sanoisinkin meille jokaiselle, että ollaan rukouksessa ja ollaan myöskin hyvin tarkkana, mitä Pyhä Henki tänään itse kullekin meille haluaa vaikuttaa. Tahtomista sekä tekemistä. Sillä Jumala on tänäkin päivänä voimakas. Hän antaa itse kullekin meille sellaisia vaikutteita, jotka asettavat meidät ratkaisun paikalle. Ja nämä ratkaisut tulee aina tarkata niin, että ne olisivat Jumalan tahdon sekä hänen sanansa ja Pyhän Hengen johdatuksen mukaisia. Minulla on hyvin lyhyt teksti. Kun minä sanoin tuolla veli Salolle, että minulla on huomenna mentävä juhliin, sillä minun kolmas lapseni täyttää jo 50 vuotta. Eikö ole merkillistä? Minä olen melko vanha köpsi. Ja kun minun pitäisi mennä tuonne juhlille, Marjatta täyttää 50 vuotta tuolla Lapuan Kauhajärvellä. Ja sitten myöskin pitäisi puhua siellä, niin Salo sanoi minulle, että sinusta ei ole juhlapuhujaksi. En minä ollenkaan loukkaantunut. Se oli yksi totuus minusta. Ja tiedän sen, että minä en ole koskaan ollut mikään juhlapuhuja. Sana, jonka Jumala laski minulle tätä kokousta varten sydämelleni, on kirjoitettu sananlaskujen kirjan 16. lukuun, ja luen siitä jakeen 20 Jeesuksen nimeen. Joka painaa mieleensä sanan, se löytää onnen, ja autua se, joka Herraan turvaa. Aamen. Jokainen ajatteleva ihminen voi olla kokemassa sen asian todeksi, että me elämme poikkeuksellista aikaa tässä ajan jaksossa, jossa me elämme. Sillä on näyttöä siitä, että monet asiat, jotka ennen olivat aivan toisella tavalla, ovat niin kuin ryöstäytyneet meidän käsistä. Perhe-elämä, suhtautumisemme Jumalan sanaan, Jumalan pelko, nämä ovat asioita, jotka ovat jollakin tavalla, jos olemme rehellisiä, riistäytyneet määrällä tavalla omiin uomiinsa. Minkä tähden? Raamattu sanoo niin, että koko maailma on pahan vallassa. Voimallisesti demoniset henget. Voimallisesti niin, että me näemme sen hedelmän, mitä se aikaan saa ihmisten elämässä. Kun on kysymys Jumalan sanasta, niin jo aikojen aamussa paratiisissa ollessa me huomaamme, jos luemme Jumalan sanaa, että sielläkin jo erikoisesti käytiin niin kutsuttua raamatun tulkintaseminaaria.
Siellä luemme Jumalan sanasta ensimmäisen Mooseksen kirjan 3. luvun alussa tällaisella tavalla, miten siellä suhtauduttiin Jumalan sanaan. Raamattu sanoo, että käärme oli kavalin kaikista kedon eläimistä, mitkä Herra Jumala oli luonut, niin se tuli vaimon luokse ja teki tällaisen sanonnan, jolla oli voimakas vaikutus tähän vaimoon, joka oli kuullut Jumalan sanan. Se kuuluu näin. Onko Jumala todellakin sanonut? Siinä oli ensimmäinen, joka yritti turhentaa Jumalan sanan. Nyt kun me elämme sellaisen ekumeenisen ajattelutavan saasteessa, niin usein me saamme kuulla tätä, onko Jumala todella tällä tavalla näistä asioista sanonut. Ja monet, jotka ovat hurmaantuneet tähän ekumeniaan, luulevat, että kun enemmistö soittaa tätä säveltä, siihen voi noin mukaan heittäytyä virran vietäväksi. Ja sitten vieläpä ajatella näin, että onko Jumala pikkumainen näissä sanoissaan. Mutta saamme olla vakuuttuneita siitä, että Raamatun sana on niin valtava, että kaikki muut katoaa, mutta Jumalan sana ei koskaan katoa. Se on suuri, se on erinomainen ja on onnellista, kun siihen sanaan saa turvautua. Ja silloin, kun sinun elämäsi tulee hetki, jolloinka alkaa Jumalan sanan tuommoisia horjuttavia kiusauksia tulla, ja minä haluan sinulle sanoa näiden vuosikymmenien kokemuksen perusteella ja Jumalan sanan totuuksien mukaan, älä lähde neuvotteluihin. Äläkä halua sellaiseen tilanteeseen, että sinun elämässäsi käydään kamppailua tällä alueella. Vaan olen vakuuttunut siitä, että mitä Jumala sanoo sanassaan. Sana on niin arvokas, että kerran kun valkoisen valtaistumen eteen ilmestymme, sanan perusteella jokainen tuomitaan. Ei ole valtavasta asiasta kysymys. Nyt kun tuota keskustelua tämä vaimo lankesi käymään tämän käärmeen kanssa, niin ajatelkaa miten voimakas tekijä tuolla vihollisen kanssa, kun käy neuvotteluja ja keskusteluja. Kun kiusaus tulee, jos sinä alat sinne kiusauksilla pyöritellä asioita ja ajatella sitä ja tätä ja niin poispäin, niin kohta sinunkin elämäsi tulee tällainen tilanne, niin kuin tuli tämän vaimon kohdalla. Raamattu sanoo näin, ja vaimo näki, että siitä puusta oli hyvä syödä. Ajattele, sen aisti maailmaan. Tuli sellaiset voimavaikutteet, että se turrutti sen aistimaailman, että oli helppo langettaa. Kun sinulla on houkutuksia ja kiusauksia määrillä tavalla, lihanhimot, elämän korskaus, ilman pyyntö, niin jos sinä alat siinä hekumoida, niin tulee hetki, jolloin ei enää aisti pelaakaan. Ne turtuvat. Ja kun vaimo näki, että se kielletty puu oli sellainen, että siitä on melko mukava syödä. Siitä on hyvä syödä. Niin seuraava askel oli se, että sitä on ihana katsella. Kauniita ja rohkeita. Ja edelleen mennään. Se on suloinen puu antamaan ymmärrystä. Niin, että viisautta tulee. Ja eikä vain enää inhimillisellä tasolla, vaan niin korotetaan, että Jumalan tasolle. Ja tulet tietämään asioista niin kuin Jumalakin tietää. Sen tähden minä sinulle haluan sanoa Jumalan palvelijana, että älä lähde kiusaajan kanssa kompromisseihin. Äläkä anna otetta elämässäsi, vaan lähde sille tielle, mikä tässä sananlaskujen kirjassa lukemassani tekstissä on. Joka painaa mieleensä sanan, se löytää onnen. Ja tänä iltana voimme olla vakuuttuneita siitä oman kokemustemme perusteella,
että ihmiset etsivät onnea elämäänsä. Ennen oikein, kun minäkin renkutin tämän maailman renkutuksissa mukana, niin laulettiin sellaista laulua yli haltioituneena, että onnea ja rikkautta lähdi etsimään. Kumpaakaan en sieltä saanutkaan. Ja sitten kapakassa huolet heitin unholaan. Se oli sellainen sydämen valtaama ajatus, mutta se oli valhetta. Se oli valhetta kokonaan. Ja sen tähden, ystävät, Raamattu sanoo, niin minä odotin onnea. Kuinka moni tänään on tässä tilassa? Elämältä odottaa onnea. Sellaisia aikoja, jotka on, sanoisinko, joissa on hieno fiilis, joissa on mukava olla. Ja me tiedämme sen, että monien ihmisten elämässä synnin voimavaikutukset ovat lyönneet lähtemättömiä haavoja sisäiseen elämään. Kyyneleitä, kärsimystä, tuskaa, ahdistusta. Ja nämä ovat tuoneet sellaisen katkeruuden, että sieltä katkeruuden köysistä on vaikea irrottautua normaaliin, kauniiseen elämään. Ja Raamattu sanookin näin, onnea odottaa tuskaisesti Maarotin asujatar. Tämä ihminen olotilassa, vaikka oli katkeruudessa, niin se odotti onnea elämäänsä. Ihmiset luulevat, että olosuhteet ovat sellaisia, että ne vaikuttavat ihmisen elämään onnellisuuden. Sellaisen onnellisuuden, joka kestää kaikissa elämän olosuhteissa. Raamattu kertoo eräästä joukosta, jolla oli tämmöinen toive ja ajatus, kun oli onnellisuudesta kysymys. Se on kirjoitettu Apostolien teot 27.13. Ja kun etelätuuli alkoi puhaltaa, luulivat he pääsevänsä tarkoituksensa perille. Silloin kun olosuhteet muodostuvat sellaiseksi myötäiseksi, niin silloin ajatellaan niin, että kun minä tuohon antaudun, niin päämäärä on suloinen. Sen tähden tänä päivänä, kun ei oteta vakavasti Jumalan sanan kehoitusta, ne jotka rukoillen kulkevat, niitä Jumala johdattaa. Sen tähden monet avioliitot särkyvät, monet perheet hajoavat. Tämänkin kaupungin kadulla on särkyneiden kotien lapsia kyyneleet silmissä. Ja minkä tähden? Sen tähden, että ei ole antauduttu Jumalan sanan mukaiseen elämään. Tämä kirja on täynnä ohjeita onnelliseen elämään. Tämä ei ole sellainen kirja, joka vaan sadistisesti painottaa meidät kahtalle ja kapealle, vaan se on onnen tie. Sillä tiellä koetaan jumalalliset ihmeet elämän jokaisena hetkenä. Sillä Raamattu sanoo, että Jeesus on elämässä jokainen hetki, joka päivä minä olen teidän kanssanne, sanoo Jumalan sana. Kun ihmiset olosuhteista etsivät onnea, kestävää onnea, he tulevat pettymään. Tässäkin, jos luemme pidemmästi tätä kertomusta, mistä tässä edellä luin, niin huomaamme. Laiva, jolla lähdettiin matkaan, se hajosi myrskyssä. Koillismyrsky yllätti yhtäkkiä ja koko laiva hajosi. Tiedä, ystäväni, oma suunnitelmasi ei ole sama kuin Jumalan suunnitelma sinun elämässäsi. Toiset ajattelevat, että onni löytyy, kun on paljon rahaa. Rikkaus semmoinen asia, johon koko elämän tarmo halutaan uhrata. Mutta mitä Raamattu sanoo tästä asiasta? Mutta ne, jotka rikastuvat, tahtovat, ne lankeavat kiusaukseen ja paulaan ja moniin mielettömiin ja vahingollisiin himoihin, jotka upottavat ihmisen turmioon ja kadotukseen. Niin hyvä, kun joka päivä me sitä varallisuutta määrällä tavalla tarvitsemme. Mutta jos se tulee elämää hallitsevaksi tekijäksi, se vie ihmiselämän turmioon. Näin Raamattu sanoo.
Ja me tiedämme sen kokemuksesta elämän ympäristössä, mitä tarkkaamme. Monta on, jotka ovat joutuneet tämän tähden suureen haaksirikkoon. Sitten kolmas asia, joihinka ihmiset paneutuvat, se on nautintojen tie. Ja tälle nautintojen tielle vallankin tämän päivän ihminen on sydämestään antautunut. Kun olen liikkunut eri puolilla Suomea, kaupungeissa, kyläkunnissa, minä olen pannut merkille. Kaikki ihmiset hyvin voimakkaasti paleutuvat siihen, että he saisivat nautintojen tiellä kokea tavattoman suurta onnellisuutta. Mutta me tiedämme, mihinkä se johtaa ihmisiä. Johtaa sellaisiin tilanteisiin, että nautinnot eivät tuoneetkaan muuta kuin elämän tuhoa, katkeruutta ja vaikeuksia. Ja tämä, sanoisinko tällä tavalla, se on monesta, ehkä tuntuu siltä, että on liian ahdasmielistä puhua näin. Sanoisin näin, että uskovienkin kotien kohdalla, minä olen monta kertaa järkyttynyt siitä, että siellä on kirjallisuutta, lehtiä ja sitten tämä törkyluukku, joka avataan. Ja siinä sitten isät ja äidit katselevat lastensa kanssa. Tiedättekö, mitä se kylväminen tuo elämään? Jo tuommoinen pieni 8-vuotias tyttö eräässä kokouksessa tuli esille jälkikokouksen yhteydessä. Kun menin hänen luokseen, niin hän itki niin, että hartiat nytkyivät. Ja kun kysyin, mikä sinua painaa, niin tuo tyttö sanoi, minä katsoin telkkarista rumaa filmiä. Ystäväni, tiedätkö, että perkele on se, joka on tehnyt tänä päivänä koteihin sellaisia asioita, jolla se tuhoaa nuorisoamme, lapsiamme. Ei ole ollenkaan outoa ajatella ja kysymysmerkkiä laittaa, kun katselemme noita sameita silmiä, horjuvia tyttöjä ja poikia, 10-vuotiaista lähtien kaduillamme. Se on kotien kylvö hedelmää, kun ei enää lähdetä sille tielle, mitä Jumalan sana on antanut meille elämään ohjeeksi. Ja kun puhutaan tästä nautintojen tiestä, niin Jeesus toi vertauksessaan tämän kuvan. Hän sanoi näin, eikä kulunut montakaan päivää, niin nuorempi poika kokosi kaiken omansa, matkusti pois kaukaiseen maahan, ja siellä hän hävitti tavaransa eläen ilstaasti. Jo silloinkin oli näkymä tällainen, saatikka tänä päivänä. Mitä Raamattu sanoo sellaiselle ihmiselle, joka ei ole saanut tyydytystä näissä omissa kuvioissaan, joka on joutunut synnin sitomaksi, joka elää salaisissa synneissä? Katso sinä mies, sinun syntisi on vievä sinun elämäsi tuhoa. Sen tähden, että sinä olet salannut niitä ja sinä luulet peittäväsi ne viimeiseen päivään saakka. Kun on kysymys tällaisesta asiasta, mitä Raamattu sanoo, väärämielinen ei onnea löydä ja kavala kielinen suistuu onnettomuuteen. Jos ihmisellä on jaettu sydän, että hän luulee tällä tavalla tekevänsä matkaa ja onnistuvan siinä, saat olla vakuuttunut, Raamatun sana on sinua vastaan ja se on tinkimätöntä totuutta. Väärämielinen ei löydä onnea. Vaikka kuinka vetäisit uskonnollisen kaavun elämäsi ylle, vaikka kuinka näyttäisit ulkonaisesti siveää elämää, mutta jos sinun sisäinen elämäsi on saastainen ja sinä elät salasynneissä, tiedä ystäväni, eräs päivä on järkyttävä sinun elämässäsi, kun sinut paljastetaan ja sinulle julistetaan, sanoisinko, muuttumaton tuomio sinun elämäsi ylitse.
Sentäinen ystäväni, minä sanon sinulle nämä Raamatun sanat. Tee siis sovinto ja elä rauhassa hänen kanssaan, niin saavutat onnen. Näin Raamattu sanoo sulle tänä päivänä. Ja jos sinä noudatat Jumalan antamaa onnellisen elämän ohjetta, sinä voit tänään omalle kohdallesi, elämäsi historian lehdelle kirjoittaa, sinä voit jatkaa matkaasi iloiten, onnellisena. Minkä tähden? Sen tähden, että sinä olet löytänyt onnen. Raamattu sanoo, että Jumala, joka antaa hyljätylle kodin ja johtaa vangitut onneen. Eikö ole tähän päivään sopiva Jumalan sana? Hyljätylle. Olen näiden vuosikymmenien aikana monien kohdalla kokenut sen, kun ihminen on perusteellisesti murtunut synnin murjomana. Kun hän on tullut etsimään Jeesusta, niin he hyvin usein ovat sanoneet, he kantavat hyljätyn raskasta katkeroitunutta kuormaa. Mutta minä luen tämän Raamatun paikan. Raamattu sanoo, että hän antaa hyljätylle kodin, johtaa vangitut onneen. Kiitos Jumalalle. Ja sen tähden minä haluan sinullekin sanoa tässä tilaisuudessa, olkoonpa tilanne ja tilasi minkälainen tahansa. Jumalalla on valta taivaassa ja maan päällä. Ja sen tähden minä kehoitan sinua, tule Jeesuksen luokse. Ja tiedä ystäväni, että Raamattu sanoo, että vain niskoittelijat asuvat kuivassa maassa. Jos nyt Jumala koskettaa sinun sydäntäsi sanan ja pyhän hengen kautta, jos et sinä ole kuulijainen, että tajusit parannukseen, niin sinä olet niskoittelija. Turha sinua odottaa siunausta. On ihan turha lähteä alttarille, jos et halua tehdä täyttä parannusta. Monta kertaa ihmisiä tänä päivänä kutsutaan alttarille. Toiset kaatuu ja toiset menee hurmoksiin. Mutta elämä ei muutu. Ei semmoinen ole mitään. Me tarvitsemme tehdä täyttä parannusta synneistämme. Joka syntisiä tunnustaa ja hylkää, sille tapahtuu laupeus. Ja ne, jotka tekevät parannusta synneistään, he saavat kokea myöskin, että armo on tullut heidän elämäänsä, joka on konkreettista kokemusta siitä, että armon vaikutus saa aikaan kiitosta ja ylistystä Herran puoleen. Ei tarvitse ylistyskuoroja, eikä tarvitse kiihottajia, vaan spontaanisesti lähtee sisäistä maailmasta, kun Jumala koskettaa ylistys ja kiitos hänelle, joka on antanut synnit anteeksi. Raamattu sanoo, onneksi muuttui minulle katkera murhe. Sinä rakastit minun sieluani, nostit sen kadotuksen kuopasta, sillä sinä heitit kaikki minun syntini selkäsi taakse. Oi kiitos Jumalalle. Murtuneita ihmisiä. Kun olen seurakunnissa ollut työntekijänä, muistan esimerkiksi Kuopiossa, kun Jumala pelasti monia nuoria pariskuntia. Monien kohdalla oli niin, että oltiin hiipumassa erilleen. Toisilla oli jo paperit viety tuomarille. Kaikki on loppuun, ei voi mitenkään enää jatkaa eteenpäin. Muistan, kun eräskin nuori pari, jotka olivat tulleet tuohon kokoukseen. Oli keskiviikkoilta. Ja kun kuoro lauloi, hän muutti kaiken. Niin tuo mies nousee ensin ja kyyneleet valuvat poskipäille. Vaimo tulee perästä ja kumppanenkin tulevat ja polvistuvat alttarille. Hän muutti kaiken. He sanoivat, etkö voisi tulla meidän kotiimme. Ja kun menimme sinne kerrostaloon, missä he asuivat, ensimmäiseksi
Nostettiin jakkara siihen olohuoneen lattialle. Siihen nämä polvistuivat ja sanoi, tuo vaimo sanoi murtuneena, ei ole koskaan meidän kodissamme tällaista tehty. Minä sanoin, että nyt tapahtui. Sitten mentiin ja kärettiin pikarit sinne likasankoon. Sen jälkeen roskakirjallisuus koottiin ja vietiin kaatopaikalle. Kaikki se, mikä on syvyyden henkivaltojen tuotetta, ja siitä haluttiin aivan niin kuin ehdossa muinoin polttoroviolle kaikki se, mikä ei ole Jumalasta. Tiedätkö, ystäväni, tänään on sinunkin päiväsi, jolloin sinä löydät onnen elämääsi. Ja sitä onnea ei sammuta olosuhteet, kiitos Jumalalle. Jotkut ajattelee niin, että olosuhteilla on niin suuri vaikutus, että sitä ei voida voittaa. Mutta saat olla vakuuttunut siitä, että tie kestävään onneen on Raamattuun kirjoitettu. Raamattu sanoo näin, minä etsin Herraa. Ja hän vastasi minulle, hän vapahti minut kaikista peljätyksistäni. Kun sinä etsit tänään Herraa, niin saat olla vakuuttunut siitä, että Herra ei piilottele itseään, vaan etsivä löytää, amen. Kolkuttavalle avataan. Halleluja. Ja tänään on päivä, jolloin avautuu sinun eteesi se tie, josta Raamattu sanoo. Vanhurskaan polku on kuin aamurusko. Halleluja. Se kirkastuu, ei sumene, ei ole pilviä, vaan se on kirkas tie kunnia Jumalalle. Ja askel askeleelta mennään voittoisasti eteenpäin. Kun olin kerran tässä vuosia sitten Israelissa, minä ajattelin siellä, kun olin hotelli Hartmannin eräässä huoneistossa, jonka parveke oli sinne Genesaretille päin. Ajattelin siinä, kun yöllä Herran edessä rukoilin ja kiittelin sinne Herraa, niin oli ollut hyvä päivä ja Herra oli siunannut. Minä menen aamulla sinne parvekkeelle ja katselen siitä sinne, mistä aurinko nousee, Genesaretille päin. Ja kun ensimmäiset auringon aamusäteet nousivat, minä purskahdin itkuun. Ja tuo sana, vanhurskaan polku. Ei niin, että olisin onnistunut tämän vanhuskauden itselleni ansaitsemaan elämäni vaelluksilla, asenteilla ja niin poispäin. Ei lainkaan. Vaan se oli armosta annettu lahja vanhurskaus, jonka uskossa omistin. Ja minä nostin käteni ylös ja kiitin Jumalaa. Ja Pyhä Henki elävöitti tuon sanan ja sanoi, vanhurskaan polku, se kirkastuu kirkastumistaan. Tiedätkö, ystäväni? Kaikilla, jotka ovat löytäneet onnen, on valoisa tulevaisuus. Sillä hän antaa tulevaisuuden ja toivon. Aamen.